Moi. Oho, menit piiloon. No niin. No niin. Niin kuin pikkuriski kertoi, niin... Monesti me avataan noita ovia. Joo, ja meillä onkin täällä yksi semmonen. Nyt ollaan muuten Oulussa. Oulussakin avataan ovia. Joo, meillä on täälläkin ovia. Ei hätää, päästään ulos. Joo. Minä oon hölökkä. Hei. Joo, hei, peilondi, moka. Ja nyt me siis mennään ovesta. Meillä on pari lippua. Ennen kuin mennään ovesta, täytyy tehdä vaikka mitä. Muutama juttu. Nimittäin seuraavat. Sikaa pestäis. Valmis! Ja mitä sitä sitten tehtäis? Pitää kiillottaa pokaali. Ah, joo. Mä voin. No niin. Pokaali on kiilotettu. Mitä sitten tehdään? Pestään kello! Kello on jo viisi. Lapset herätkää! Valati jo viisi. Muuten... Tuo pää. Oho. Tuossa ladon seinä. Meitä tuijottaa. Se on aivan heinä. Ja haspalalla. Joko tuli puhtaaks? Eipä vieläkään. Eipä auta mikään. Tuosta ehkä hieman sitä hieroista. Sormen välit sieltä ei kuitenkaan hieroista. Nää vielä. Jep. Nyt voidaan mennä. Nyt voidaan mennä ovesta. Jep. Let's go. Aha. Let's. Let's go. No, reitti selvä. Tänne. Heippa. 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 Vai sitten tonne. Heippa. Heippa. Hei.